siis, eli kolikon kaksi puolta, nykyään kaikki kortilla, niin en mä tiedä, onko teillä kauheasti niitä kolikkoja enää käytössä, mutta siis käytännössä kolikon kaksi puolta, mä en edes euroissa tiedä, että kumpi puoli siellä on kruuna ja kumpi klaava, kai se on sopimuskysymyskin kind of. Tämä on vähän vanhanaikainen motikan kirjoissa, kun te tiedätte, että niitä tekee tyypit, jotka on vähän eri vuosikymmeneltä, niin tämä on semmoinen vanha esimerkki, mikä aina seuraa kirjoissa ja sitten se seuraa sitä kautta YO-tehtävissä monesti ja missä vaan. Mutta käytännössä siis tyypit musta, valkea, kyllä, ei. Tämmöinen niin kuin joko tai. Ihan mikä tahansa joko tai tyyppisten vaihtoehtojen laskeminen. Voisi olla ihan hyvin kruuna vai klaava. Meneekö kori sisään vai ei koripallossa? Tuleeko maalia vai ei jääkiekossa? Ihan mikä, no niissä on se taitopohjainen aspekti. Että kruuna vai klaava, niin ehkä silleen, kun se on täysin satunnainen, tuuripohjainen juttu, kyllä ei. Niin siinä mielessä se on hyvä näihin esimerkkeihin, mutta voisi olla mikä tahansa tämmöinen kyllä ei vastakohat musta-valkoinen tyyppinen juttu. Heitetään kolikkoa kolme kertaa. Kuinka monella eri tapaa voidaan saada kaksi kruunaa? Ja sitten oikeastaan otetaan kaksi kysymystä. Tuotetaan jälkimmäiseksi kysymykseksi, tai ihan sama missä järjestyksessä te kirjoitatte ne siihen. Millaisia eri heittosarjoja voidaan saada? Minkälaisia erilaisia kolmen heiton sarjoja voidaan saada? Mulla on taas tämä taulukkolaskenta tässä vieressä auki. Esimerkki kolmonen olisi nyt menossa. Mä itse nautin tuosta taulukkolaskennasta, kun mä oon jossakin määrin pikkusen lukihäröinen lukiossa oikeastaan, onko se ei sille mitään diagnooseja koska kerätty tekemään, mutta mulla sotkeutuu herkästi numerot ja kirjaimet, ja varsinkin kun käsin kirjoitan, niin tulee paljon suttua sen takia, ja se on aina vähän vastustanut sitten niin kuin esimerkiksi kokeiden teossa, että et on tullut paljon huolimattomuusvirheitä sen takia, niin tämä taulukkolaskenta, kun tuli opetuspuolelle, niin se oli mulle oikea pelastus, että mulla tapahtuu opettaessakin nykyään paljon vähemmän virheitä, koska kaikki on nätisti laatikoissa ja selkeästi siellä, mä en sotkenut niiden kanssa niin helposti. Että voi olla semmoinen, jos teilläkin on samaa vikaa, niin ehkä auttaa, en tiedä. Mutta joo, merkataan tässä tehtävässä, niin kun tämä on siitä ärsyttävä tämä kruuna vai klaava, että kun kumpikin alkaa koolla, niin etukirjaimella K ja K lyhentäminen on vähän toivotonta, niin lyhennetään tälleen, että kruuna on KR ja klaava on KL. Kapsit pohjassa, niin ne pysyy sitten, näkyykin johonkin. Kolme heiton sarjoja. No aloitetaan vaikka sillä, että ekana tulee KR. Sitten KR. Kaikilla heitän kruunan. Lähdetään vaikka tuosta laajasta liikenteestä. Tai klaava, klaava, klaava. Helppo aloittaa. No sitten aletaan siitä, että yksi. Tämähän voi tapahtua vain tälleen yhdellä tavalla. Kolme kruunaa. Tämä voi tapahtua vain yhdellä tavalla. Joka heitolla tulee kruuna. Lähdetään siitä liikenteeseen, että no sitten yhdestä tulee klaava. Eli aloitetaan vaikka kruuna, kruuna, klaava. Ja just tämä jatkokysymys, että kuinka monella eri tapaa voidaan saada kaksi kruunaa. Niin nythän kolme heiton sarjassa, niin se klaavan paikka voi vaihtua. Se on se juju, mitä monesti tyypit ei hoksaa ajatella. Tai ajattelee, että no hei, yhdellä tavalla. Mutta kun voihan se, mitä jos se ekalla tulee kruuna, sitten tulee klaava ja sitten tulee kruuna. Siinä on toinen tapa ja sitten kolmas tapa tietenkin se, että ekana tulee klaava, sitten kruuna, kruuna. Eli tuossa oikeastaan vastaus siihen jatkokysymykseen, että no kolmella eri tapaa voi tulla
kaksi kruunaa kolmen heiton sarjassa. Se Klaavan paikka voi vaihtua ja kaikki tämä pitää huomioida sitten. No sitten tietenkin se, että nyt on käyty kaikki nämä vaihtoehdot läpi, että tulee yksi klaava. No entä sitten, jos tulee kaksi klaavaa? Eli kruuna, klaavapuoli ja klaavapuoli. No nythän homman nimi on se, että tätä kruunan paikkaa lähdetään vaihtaa täällä. Käydään läpi, että tuleeko se ekalla, tokaalla vai kolmannella. Käydään ne variaatiot, puhutaan variaatiosta, eri tapahtumavaihtoehdot läpi. Eli mä lähden vaihtamaan tuota kruunan paikkaa tällä järjestyksessä, että mä hoksin käydä kaikki eri skenaariot läpi, miten se voi tulla. Eli ekana, tokana tai kolmantena tulee kaksi klaavaa. Yllärivetona on ihan yhtä monta tapaa saada kaksi klaavaa kuin kaksi kruunaa. Ja sitten viimeisenä, nyt on menty just täältä, on lähdetty, että kruunia on tullut paljon. Niitä on lähdetty vähentää. Äsken tuli yksi kruuna. Nyt sitten se viimeinen vaihtoehto, että tulee vain klaavaa, klaavaa, klaavaa. Näin. Siinä on kaikki ne eri heittosarjat. Kaikki ne eri, niitä näyttää tuleva Y, K, K, N, V, Q, C, 8 kappaletta. 8 eri heittosarjaa, miten nämä voi jakautua. Eli vastataan, että näköjään 8 eri heittosarjaa. Ja sitten, kuinka monella eri tapaa voidaan saada 2 kruunaa, niin ne on täällä. 2 kruunaa näissä. Mä vielä poldaan nuo kruunat tuolla, niin kaikki näkee ne selkeästi. Noin. Eli 3 eri tapaa